Purista! Ja tiukka! Mä oon dohkea tai ei tässä pikkuhiljaa uuteen viikkoon. Mulla on vähän selvyt tuon ruisviikonloppu jälkeen toi sama talvifiilis niin sanotusti. Mut ei tää viikko näyttää erittäin potentiaaliselta ja energiseltä, niin hyvä lähteä aloittaa myös tää viikko silleen. Joo. Hyvällä treenillä tai just näin. Tehdään tänään, mutta kyllä. Hyvä treeni No mua vähän jänskättää, että mitä sä reagoit siihen, kun mä sanon CrossFit-sanaa, mut se ei oo kumminkaan crossfittiä. Mulla, niin kuin mä just Embulle sanoin, että semmonen idea mielessä, mistä mä oon ihan hiton innostunut. Okay. Et mä oon ite vetänyt aika lailla 10 vuotta semmoista niin kuin bodaustyylistä treeniä. Et, niin kuin varmaan tiedät, mistä puhut. Silleen, tehdään, otetaan joku liike, tehdään sarja, pidetään tauko, mennään tekemään toinen sarja. Mutta nyt, kun ei ole pitkään aikaa kiinnostanut oikeastaan mikään muu kuin se, että tulee vaan hyvä fiilis treenistä ja se ylläpito, niin minkä takia ei tekisi siitä vähän kuluttavampaa, että vähän niin kuin tiedätkö, ottaa semmoista crossfit-riehumista siihen mukaan. Todellakin. Eli hyvä asenne, come on. Mä sanon todellakin tälleen, mutta en tiedä mitä mä itse suojelin, niin kuulostaa ainakin hyvältä. Joo, mutta totta kai silleen oman kondiksen mukaan. Ja tänään tehdään silleen, kun tää on mullekin ensimmäinen kerta ikinä, kun mä teen koko treenin toiminnallisesti. Okay. Niin ei oteta silleen, mitä mä tuun jossain vaiheessa tekee, että mennään tästä näin liikkeestä toiseen suoraan juostaa, vaan tehdään silleen, että on liike pareja, tulee jossain vaiheessa silleen, että on 3 liikettä, mutta kumminkin silleen aina, että toinen tekee, sit toinen tulee tekemään sen saman ja sit molemmat siirtyy paikkaan B. Ja ei tarvi nyt tässä vaiheessa höpöttää enempää, kun lähdetään kohta tekemään. Lähdetään joo. Jossain. Kuulostaa hyvältä. Katsotaan, miten mä onnistun tälle maanantai-aamu. Joo. Kun taas sä oot harrastanut viime aikoina ja kerro vähän sun taustasta muuten, kun mulla ei tosiaan ole mitään hajua. Joo, rehellisesti viime aikoina on ollut vähän laiska. Mä tulin just lomalta, 2 viikon lomilta, niin siellä mä treenasin itse asiassa. Mä olin Turkis 2 viikkoa. Joo. Siellä oli, mä olin silleen, mä sovin itteni kanssa, että mä siellä sitten treenaan joka aamu. Joo. Niin mä teinkin, ekat 3 päivää. Mut sitten se vähän niinku jäi. Et kyllä mä aina pyrin ajatuksissani, että mun pitäisi nyt mennä salille, mutta sitten se jää vaan siihen niinku ajatteluun. Ajattelutasolle? Ajattelutasolle, eikä siitä yhtään etene. Joo. Et silleen, semmoista mun treenitausta tälleen lähiaikoina. Joo. Mut silloin kun sä treenaat tai oot treenannut, niin millaista treeniä suurin piirtein sä oot tehnyt? Et onko se just ollut semmoista aika perusvoimatreeniä? Perus sellaista bodausta joo, mitä nyt tehdään silleen joo salilla. Joo. No mut hyvä, että sulla on kumminkin taustaa siihen, että sä niinku, ainakin kutakuinkin tiedät, että niinku, puhutaan samaa kieltä. I hope so. Joo. Mulla on siis vielä olkapäät ihan rikki, sen takia mulla on jotain liikkeitä, mitä mä esim. Pystyn tehdä. Punneruksia mä en pysty tehdä, koska way back mä olin peruskoulussa, niin vedin punneruksia kimassa. Sitten totta tää mun olkapää lähti sijoiltaan ja sitten tuli takaisin, niin se on siitä lähtenyt naksunut. Joo. Ja sen takia mä en pysty tehdä sellaisia leveitä otteita tai punneruksia ollenkaan, että odottaa, että se, niinku, tai se tuntuu aika pahalta. Joo. Niin sanonkohan vaan, että jos on punneruksia, niin mä tarvitsen jonkun variaatio sitä varten, tiiäks? No ei, meillä on onneksi variaatio ja meillä on kaikki liikkeet varioitavissa. Ei punnerus, on se variaatio. Mut mitä sä luulet, että saatais kun me toimii semmonen, että keventää sitä siitä, saatat neutraali otteen ja tästä työntävää, vai luuleks sä, että niin ihan noudo? Eikö mun mielestä toi ei oo niin vaan? Joo, no kokeile. Joo, jos tuntuu vähänkin pahalta, niin sit vaihdetaan. Tätä ihmeessä. Mä en tiedä, eikö teillä ole kylmä? Mulla on ihan hiton kuuma. Joo, mä en tiedä, onko sitten niinku kylmä verinä tai jotain. Mä oon ihan, siis kun mä heräsin tänään, ikkuna oli, tyttöystä oli avannut ikkuna. Mä oon silleen, mitä missä avat ikkuna? Eikö teillä ole ihan kylmä? Joo. Kyllä täällä vähän viileä, mutta broid on niinku silleen ihan kesäfiiliksissä. Toimiiko? Mulla on hyviä uutisia, tää toimii. X määrä kaloreita mahdollisimman nopeesti. Älä muuta sanoa. Ei mua lämmennyt jo, mikä näyttää. Mä oon joka kerta katon tota äijää silleen, mitä helvettiä. Toimii. Ota säkin vielä testi tässä. Joo. Onks nää asetukset hyvät? Mä en tiedä mihin mä oon lupautunut, mutta... Et sä ihan voikaan tietää. Näin. Ja tosiaan kaloreita. 20 kaloria täyteen mahdollisimman nopeasti. Joo. Hito kivaa. Hito on kovaa, mä fiilan tosta laskusysteemistä. Joo. No siis mä en oo ikinä tehnyt tän tyylistä treeniä. Mulla vaan tuli idea, että nyt ihan oikeesti. Pitää aina väliin siis... Säkin joka katot siellä, niin toi jonkin verran käynyt salilla ja sitten alkanut vähän maistua puulta, tekee aina niitä samoja juttuja. Ei oo nähnyt enää niin paljon kehitystä näin, niin sit vaan pitää varjoida. Eiks niin? Uusia asioita, jos innostuu. Just tän. Let's freaking get it. Tiedätkö, mulla on niin haipaava fiilis lähteä treenaamaan aikaan, kun sä et oo silleen, että ei vaan niinku, että joo hei, kuulostaa hyvältä. Pidetään hyvä reeni. Mulla on pakko olla positiivisella ajatuksella, koska... Niin. En mä voi olla silleen, että joo, damn.
kun sit mä en myöskään jaksa tehdä. Niin. Rundi 1/3 ja 20 toistoa. Mm. Easy. 4. Oi. Näyttää kyllä erittäin hyvältä. Crazy. Huhhuh. Mä menen nyt saman tien, eikö niin? Hyvä tuntuu riehuu. Siitä. Mä en oo menossa tolle korokkeelle kyllä missä. Joo, no älä nyt ainakaan vielä. Kyllä tässä kumminkin on hengästynyt jo valmiiksi. Ai tuolla tulee hyvä tuuletus tähän. Ai että. Hiton kova. Se on kyllä pitkä aika. Älä ota liian kovaa. Mieluummin niiden loppuun voida voi nopeuttaa. Hengitä. 8. 9. ja 20. Come on! Come on. Moi! Vittu, tässä tulee niinku leikiteikin sama. Koko fartal treeni. Niin tulee. Keuhkoillakin tekee väliä töitä. Maanantai käynnissä. Ja nyt kunnon tauko. Ei ois pitänyt välttämättä vetää pre-workouttia. Ei mitään semmoisia. Se lisää tuota hengästymistä. No koitteko tekin sille huonosti, että oli kuuma ja kylmä hiki koko ajan? Joo. Mikä hitto viime yö oli? Mä oikein tiedä, koska mä olin ihan unessa. Kuka sä oot? Ja kuka hitto sä oot? No sanotaan hei moi kaikille. Siellä on varmaan jotain ihmisiä, jotka ei tiedä kuka mä oon. Näkee meitsin naama ekaa kertaa. Näytän täältä. Mä oon Dokke ja tota... Hemo kaamea mies. Kiitos, kiitos. Mä oon tehnyt Suomea tosi pitkään. Kohta ensin mä oon 10 vuotta. YouTube ja TikTok ja IG ja niin poispäin. Kun on tehnyt sille harrastepohjaisesti tykännyt tehdä sitä, niin sen takia on myös jaksanut tehdä näin kauan. Saan sun pitää tykätä tehdä sitä. Tiesitkö sä alusta lähtien heti, että mikä on se sun juttu, mitä sä haluat sun kanavalla? Ei. Mä tykkäsin vaan olla videoiden edessä. Tai silloin 10-9 vuotta sitten mä vaan tajusin itse, että jengihän tekee videoita. Mä olen kattonut siihen mennessä vaan YouTube-videoita katsojan silmissä. En ollut yhtään miettinyt sitä, että mitä siellä kameran videon toisella puolella tapahtuu. Joo. Sitten taisin sen, että jengi oikeesti tekee tätä. Sitten lähdin kiinnostumaan siitä, mutta no, miksi mä käänteen? Hito uusi. Älä muuta sano. Hengitä. Come on, come on! Hyvä. Miltä tää tuntui verrattuna tuohon edelliseen settiin? Vähän helpommalta jo. Muu sama. Tää oli niinku paljon paremmalta silleen. Joo, ihan. Et se oli ihan vaan se, kun liian innokas alku. Niin on, se on aina paha. Ai hemmetti, oikeesti. Ei mitään järkeä tässä. Mikä fiilis? Ei tietenkään tässä vaiheessa voi olla vielä. Vielä niinku tämmösen treenin aikana tai sen jälkeen. Tai no sen aikana oikeastaan niin hyvä fiilis, kun silloin on, kun on totuttanut kehoonsa siihen. Et ihan sama sullakin varmasti ollut, kun sä oot aloittanut tuota, tekee noita tuntitreenejä. Niin se on ollut tosi erilainen se fiilis treeni aikana kuin nyt, kun sä oot jonkin verran tottunut siihen. Niin nyt on just se vähän niin kuin samalla tavalla semmonen erikoinen olo kuin silloin, kun aloitti ylipäätään salilla käynnin, koska tää on erilainen formaatti. Semmonen just, että pitää olla varovainen, tosi helposti tulee vedetty yli ja innokkaasti. Nyt sitten niin paljon kuin tulee. Vika. Come on! Crazy. Nyt tekee mieli laittaa jalat ylös. Toi masiina on vaarallinen, mut ihan hiton kiva. Mikä on Dokke? Mikä on ollut? Hyvä ollut, että ihan normaali. Vitsi, et tekee höpöä. Kyllä se niinku tiedät sä hitaasti, mut varmasti palautuu. Mut niinku hemmetti soiko, et mulla on niinku mun oikeesti rinta kramppaa, mun käsi, olkapäät, ne kramppaa, kun niissä on, ne on ihan shokis. Lähdetään tunnustelemaan noita seuraavia liikkeitä. No, otat sä innolla jo seuraavaa? Mä en tiedä, mitä me noin painoilla tehdään, mutta... No niin, ei kai siitä. Tää on tässä kunhan keittelee joku kypä. Joo, ei vitus. Work press. Tääkin on totta kai semmonen, että teet jos pystyt, jos ei saatu olkapäähän. Mut tässä näin neutraali ote ja
pienellä bouncilla. Tääkin sit jos ok, tuntuu epäluonnollisen kevyeltä. Sitten tos vähän epäilen. Kakkosliike. Ranskalainen punnerus. Eli otetaan näin. Täällä on sama pieni kyynärpää suoraan tossa edes. Ja pieni jousto, jalat hartioiden leveydelle. Ja siitä. Yes. Ja pysyy neutraalissa asennossa koko ajan, eli ranne ei lähde kääntyy täällä, vaan se on koko ajan tossa. Okay. Pikkurilli ostetaan eteen. Yes. Hemmetin hyvä! Haluttiin, että sä väsyttää itteni enempää. Täällä on ihan hito hyvä tehdä myös toi ranskalainen punner. On semmonen paino, että sä et tarvii bouncia jaloissa, niin älä turhaa ota. Ai niin, tässä oli niin. Bouncikin vai? Älä turhaa ota, jos okay. Ei tarvii, mutta mä itse otan semmosen, että mä en sais ilman sitä. Niin kun, että se on ihan joo. Vähän aina liian paino, okay. Vaan mun on pakko vähän. Joo, mä fiilaan. Joo, kyllä toi kyllä toi kattoo. Joo. Se purpee, niin ei oo nyt niin brutaali. Mm-hmm. Tehdään vaan 10 kappaletta. Okei. Okay. Ja sitten sillä tyylillä, mikä nyt tänään tuntuu hyvältä. Mulla ei tuu semmoista aggressiivista hyppyä, loikkaa, boksi hyppyy siihen väliin, koska mulla on toi takareisi paska. Mulla on ihan paska. Type shit. Tää saattaa olla yläkanttiin tältä hito yhekä. Crazy. Helpolta näyttää. 3. Ja. Yksi vielä vika. Oni. Hengitä. Sillä selvä. Saatana! Nice. Respectable move. Laskenut tää. Ja tällä ei todellakaan tuu 15. 12 hyvä myös. Okay. Sä otat välis ton ja ai, mä otan nyt välis ton. Sit vasta mä otan kakkosliikkeen. Okay, make sense. Ja tätä tulee 2 rundia, ei se enempää. Neeto ja 1. Liitoa. Hito hyvä. Hyvin kulki happi siellä, hyvän näköistä taloudellista. Neeto. Liitoa. Come on! Oli hito hyvä meininki. Kova ajo. Nice. Tässä huomata, jos tulee huono olo, niin käykää myyttää pari kertaa ja sit jatkakaa. Siis joo, elämän eka kerta, kun siis mä en tiedä, oliks toi siis toi tota jogurtti, minkä me itse Mimmi teki mulle, et siinä oli jotain, tiiäksä, mä en tiedä, mitä Auru laittoi siihen. Ei kannata, tällaista treeniä ennen, ei kannata syödä yhtään mitään. No joo, sen mä nyt tiedän, se tuli selväksi nyt. No niin. Herkules hommi. Hui. Uno. Yks vielä. Mene. Yes. Come on boy. Suorille käsille. Go, just. Ne, 9. Mennä. Neeto. Ja Viito. Hyvä. Oo sähäkkä. Joo, no niin. Eli ilma hyppyy nyt, kun ei pysty. Uno. 9 ja pikkaa. Se on vähän niinku vetäs. Jep. Breakfast. Dead inside, mut se ei saa näkyä ulospäin. Joo. Ei saa olla vaivalloista. Pitää olla pitun sähäkkä. Just näin. Ani 10. Ei siinä lähetään duunaa. Lähetään. Miten jos me tehdään nyt toinen variaatio, että me menen vaan asentoon, että mä nousen. Kun sekoittaa vähän mun rytmi, jos mä en tiedä, että polville ja sitten se jotenkin vähän niinku... Erittäin hyvä, menen vaan punneruslankkuasentoon. Lankkuasentoon ja sit siitä ylös. Yes. Okay. Yes. Erittäin hyvä. Hito hyvä. Ne. Teke. Se. 8. 9. Ja 10. Yes. Se oli effortless. Joo. Okei, boy. Nyt on yksi rundi vielä täältä, sit se on siihen. Intense, sweet, short. Yes, sir. Ja tässä just, niin mä mietin, että mitkä liikkeet on semmosia, mistä mä voin soveltaa vähän toiminnallisempia. Mä tein karkean suunnitelma. Ja lähin toteuttaa, enkä suunnitellut mun koko elämää. Et niinku tässä sitä oppii, et esimerkiksi nyt etenkin tälleen alkuun, nyt seuraavalla kerralla mä otan ensimmäiseen liikesarjaan tätä hemmetin laitet, vaan mä otan sen mieluummin sit tokaa liikesarjaa, ettei alkuun pasko ihan totaalisesti, niin tälleen sitä oppii. Just näin. Mutta kyllä tää on toiminut ihan hita hyvin. Niin, ja just keksii itselleen niinku sopivia variaatioita, jotka sitten soveltuu myös siihen liikkeeseen. Yes.
got this, bro. Jee! Vielä melkein! Oi, oi, oi! Hitommoinen vääntö kyllä, respect! Vikas pitää vääntää, niinku huomista ei olis. Nyt tulee joku 4. Helppo. Lähtee kohta lentoon, hemmo on niinku respectable. Pitää näyttää siltä, että sä arvostat sitä, että sä oot päässyt treenaamaan tänään. Just näin happi kulkee. Kainalo pysyy kireenä, kyynärpää osoittaa eteen. Yes, just. Tiukka, tiukka. Kylkiluut vähän alaspäin, tiukka vatsa. Mennään, mennään. Yes, ainakin kolmonen vielä. 1, 2, 3. Yes. Kootoo. Neeto ja purista! Come on! Come on! Siinä oli meininki. Taas kerran. Siitä toikin, mä en oo kolme viime kertaa, kun me ollaan klikattu, niin mä en oo mennyt, vaan mennyt nyt tiiä, ampuu ohi, kun mä en jaksa kannatella. Arvostaa sitä, kun on päässyt treenaamaan tänään. Pitää saada molemmat kädet näin. Tälleen. Siinä on niin pieni se alue. Kyllä tälle joo. Joo, toi on hyvä. Toi on parempi. Let's go. Hyvä. Hyvä, kiva bouncy. Söötti. Älä ota yhtään enempää bouncy. Just tommonen kiva pieni jousto. Alemmas, venytä vähän alemmas. Siitä. Yes. Niin kauan kuin ei saatu. 5. Hito hyvä. Pienen pojan elämää ei vähempää. Tosi. 9. Tiukka, tiukka, tiukka. Yes. Come on. Motherfucker. Thumbnail. Thumbnail. Laita kommentti, mitä mieltä tämmöisestä treenistä ja et mitä tehdään seuraavaksi. Me nähdään hyvin pian.